Hyvää iltaa myöskin minun puolestani ja tervetuloa tähän luennelle, niin kuin edellä jo kävi ilmi, niin asetumme nyt tutkistelemaan profeetta Aamoksen kirjaa, joka on yksi näistä vanhan testamentin, usein me kutsumme niitä pikkuprofeetoiksi, sillähän ymmärretään profeettakirjan aika suppeaa luonnetta. Siis noin jae- ja lukumääräisesti, mutta sehän ei tarkoita sitä, että profetia olisi jotenkin vähäarvoinen verrattuna näihin laajoihin profeettakirjoihin, Jesajaan, Hesekieliin ja niin edelleen. Jos ihan lähdemme liikkeelle noin historiasta ja asetamme Aamoksen historiallisiin kehyksiin, joista hänen elämästään tiedetäänkin, toisaalta aika paljonkin. Nimittäin hän toimi kuningas Jerobeam toisen aikana. Jerobeam oli Israelin kuninkaana. Silloinhan valtakunta oli jaettu kahteen osaan. Pohjoiseen Israeliin, jossa oli 11 Jaakobin heimoa pääasiassa. Ja sitten oli tämä Juuda etelässä Jerusalemin ympärillä. Juudan kuninkaana tuohon aikaan oli Ussia. Ja elettiin aikaa 784 aina vuoteen 748. Elikkä nythän tässä aina luvut pienenee, kun tullaan kohden ajanlaskun, eli Kristuksen syntymän aikaa. Tutkimuksessa arvellaan, että Aamos toimi varsin lyhyen ajan, noin 750 vuotta ennen Kristuksen ja ajanlaskumme alkua. Ja hän toimi täältä Juudasta käsin ja profetoi lähinnä pohjoisvaltion Israelin asioista. Tosin tietysti hänen sanomansa koski myöskin Juudaa. Tuohon aikaan sekä pohjoisvaltio Israel että Etelä-Juuda elivät tällaista vaurauden aikaa. Ja voidaan sanoa, että Jerobeam loi vaurautta melkein niin kuin kuningas Salomo aikanaan. Tosin hän oli sitten noin uskonnollisesti hyvinkin kansaa Jumalasta, Israelin Jumalasta vieraannuttava ja liittyi ympäröivien kansojen uskonnollisiin palvontamenoihin. Usein aina puhutaankin Jerobeamin ajasta, joka oli uskonnollisesti ja myöskin yhteiskunnallisesti ongelmallista aikaa. Ja tähän sitten profeetta Aamos myöskin viittaa ja keskittää julistuksensa. Tietysti voidaan ajatella, että eikö kasvava vauraus olisi ollut Jumalan siunauksen merkkinä kansalle. Ja varmaankin se sitä oli, mutta ongelmallista siinä oli se, että vauraus ei jakaantunut tasan, niin kuin ei näytä tänä päivänäkään jakaantuvan. Tässä Aamoksen kirjassa muuten on yllättävän ajankohtaista sanomaa ja henkeä. Jos ajatellaan ihan sitä inhimillistä elämän kuvausta, mitä siihen aikaan elettiin ja mitä esimerkiksi tänä päivänä eletään hyvinvointi Suomessa tai Euroopassakin laajemmin. Nimittäin Aamos profeettakirjansa viidennessä luvussa kuvaa tilannetta näin. Te poljette tilattomia ja vielä viette maan vuokrana heidän viljansa. Sen tähden heidän käy näin, vaikka te rakennatte taloja hakatuista kivistä, ette saa asua niissä. Vaikka te istutatte ihania viinitarhoja, ette saa nauttia niiden viiniä. Sillä minä tiedän teidän rikoksenne luvun ja syntienne määrän. Te sorratte syytöntä ja otatte lahjuksia ja syrjitte köyhiä oikeuspaikalla. Sen tähden viisas vaikenee tällaisena aikana, sillä tämä on paha aika. No, näin kohtikäyvästä julistuksesta ei tietysti hyvää seurannut. Muun muassa Beettelin pappi, joka oli sieltä pohjoisesta suivaantu vallan tällaisesta profetiasta ja puhui, että on parempi, että hän profetoi siellä kotiseudullaan eikä tule tänne heidän luokseen. Mutta profeetta oli uskollinen saamalleen kutsumukselle
Aamuksesta vielä henkilönä voisimme sen verran kertoa, että hän ei ollut tällainen, sanoisiko ammattiprofeetta, profeetan oppilas tai hoviin ohjattu profeetta, niin kuin yleensä oli Daavidilla ja monilla muilla oli tällaisia hengellisiä ohjaajia hovissakin. Aamos itse kertoo omasta elämäntilanteestaan näin, 7. luvun jakeessa 15. Herra otti minut laumojeni keskeltä ja sanoi minulle, mene ja julista kansaani Israelia vastaan. Kuule nyt Herran sana sinä, joka sanot, älä profetoi Israelia vastaan, äläkä pauhaa Iisakin suvulle. Herra sanoo näin, vaimostasi tulee portto tässä kaupungissa ja miekka surmaa poikasi ja tyttäresi. Sinun maasi jaetaan vieraille, sinä itse kuolet saastaisella maalla ja Israelin kansa viedään pois omasta maastaan. Hän oli kotoisin Juudean Vuorimaasta Tekoan pienestä kylästä, joka on nykyisen Betlehemin seudulla. Ja hän oli siis tosiaan tällainen viljelijä, voisi sanoa pienviljelijä, maallikko, niin kuin hän itse kuvaa, että Jumala aivan yllättäen tempaa hänet sitten tähän profeetan tehtävään. Aamos on muuten vanhin tunnetuista kirjaprofeetoista. Ja tällä tavalla sillä on oma merkittävä paikkansa Israelin kansan historiassa, niin kuin tietysti sanomansakin puolesta. Hänen tehtävänsä tosiaan oli haastava ja vaikea, ja siksi hänen toimintansa jäikin varsin lyhyeksi. Ja sen myöskin vaikutus inhimillisesti arvioiden oli aika vähäinen silloin omana aikana. Mutta se, että tämä hänen profeettakirjansa on nostettu Vanhan testamentin profeettakirjojen joukkoon, on tietysti kuvaa sen merkitystä ja voisi sanoa sellaista ajatonta sanomaa, johon sitten tässä vielä palaamme. Ja se on hyvä panna merkille, että hänen sanomansa kohdistui sekä yhteiskunnallisen elämän epäkohtiin, mitä edellä luin, mutta myöskin sitten uskonnollisen elämän, jumalanpalveluselämän epäkohtiin. Ja voidaan sanoa, että Aamos oli Jumalan säätämän oikeudenmukaisuuden ja vanhurskauden julistaja. Esimerkiksi 5. luvusta voisimme tässä lukea muutaman jakeen. Jakeessa 12. Sillä minä tiedän teidän rikostenne luvun ja syntienne määrän. Te sorratte syytöntä ja otatte lahjuksia ja syrjitte köyhiä oikeuspaikalla. Tai luku 2, jae 21. Minä vihaan teidän juhlianne. Minä inhoan niitä, minä en voi sietää juhlakokouksianne. Kun te tuotte minulle polttouhrejanne ja ruokauhrejanne, minä en ota niitä vastaan. Juottovasikoihin, joita te tuotte ateriauhriksi, minä en katsahdakaan. Vie pois minun luotani virsiesi pauhu. En halua kuulla sinun harppujesi helinää. Ja sitten tulee hyvin keskeinen, voisimme sanoa koko profeettakirjan yksi avainjakeesta. Mutta oikeus virratkoon kuin vesi ja vanhurskaus kuin ehtymätön puro. Ja tämä on ehkä merkille pantavaa vielä uudelleen todeten, että hän siis puhuu tällaista ihmiselämän kokonaisvaltaisesta elämäntilanteesta, jossa uskonnollisia asioita ei eroteta inhimillisen arkipäivän oikeudenmukaisuuskysymyksistä, niin kuin ehkä nykyään helposti saattaa käydä, että usein sanotaan, että kirkko pysyköön lestissään eikä sekaan yhteisiin asioihin, jolloin ainakin Suomessa on aika lailla usein allergiaa tällä alueella. Muuallahan maailmassa sekä kristityön keskuudessa että puhumattakaan nyt tietysti vaikka islamista, niin uskonnolliset asiat ja maalliset asiat on hyvinkin vahvasti kietoutunut yhteen, joka luo tietysti myöskin omia ongelmiansa.
Niin, sitten voisimme todeta, että Aamoksen kirja, jos katsotaan sen sisältöä, jakaantuu oikeastaan kolmeen pääkohtaan. Ensin siinä on, ja ensimmäistä luvusta aina sinne toisen luvun puolelle, on tuomion sanoja lähinnä ympäröivälle kansoille. Sitten kolmannesta luvusta aina kuudennen lukuun on hänen saarnojaan, ja sitten kolmantena luvusta 7 alkaen sinne profeettakirjan loppuun on näitä näkyjä, joista tietysti se viimeinen näky on huikea, johon sitten luennon lopulla palaamme. Tuomion sanat kohdentuivat siis naapurikansoille, pääasiassa Damaskokselle, Filistean kaupungille, Tyyrokselle, Edomille, Ammonille ja Moabille. Mutta myöskin sitten Juudalle sanotut sanat kohdentuvat myöskin pohjoisvaltio Israelille. Ja tässäkin on hyvin merkille pantavaa se, että Aamoksen julistus ja parannusvaatimus kohdistu ei vain näihin ympäröiviin pakanakansoihin, jos näin sanoo, vaan myöskin Jumalan omaan kansaan Israeliin. Jumalan tuomiot ovat siis oikeudenmukaisia kaikille kansoille, jotka ovat tehneet vääryyksiä lähimmäiselle ja eläneet Jumalan tahdon vastaista elämää, muodollista uskonnollisuutta. Ja myöskin Israelin tuomio oli väistämätön, koska kansan vastuu oli muita suurempi, niin oli myöskin tuomio muita tiukempi, josta Aamos toisen luvun jakeesta 4 alkaen kuvaa näin. Näin sanoo Herra, koska Juuda on tehnyt rikoksen jälkeen, en päätöstäni peruuta. He ovat hylänneet minun lakini, eivät ole pitäneet minun käskyjäni. Samat valhejumalat ovat heidät eksyttäneet, joita jo heidän isänsä seurasivat. Sen tähden minä sinkoan tulen Juudaan, ja se nielee Jerusalemin palatsin. Tai edelleen, jake 3. luvun alusta, kuulkaa mitä Herra on sanonut teistä israelaiset ja koko siitä kansasta, jonka hän toi Egyptistä. Vain teidät minä olen ottanut omakseni kaikista maailman kansoista, sen tähden minä vaadin teidät tilille kaikista vääryyksistänne. Eli tähän Jumalan kansan valintaan liittyy myöskin tämä kääntöpuoli, että kansa ei voi tuudittautua siihen, että se on Jumalan oma valittu kansa ja elää miten tahansa, varsinkaan toisia syrjien ja vähätellen, vaan joka on aika harvinaistakin, että Aamos rinnastaa kaikki kansat. Hän myöskin näkee Jumalan tällaisena koko luomakunnan herrana, ei vain Israelin jumalana, niin kuin siihen aikaan yleensä oli kansalliset jumalat kaikilla kansoilla ja tällaista monijumalaisuutta. Eli Israelin valinta tähtäsi siihen, että heidän tulee elää esikuvana muille. Ja profeetta Jesajahan kuvaa tätä myöskin hienosti puhumalla siitä, että Israelin tulee näyttää, miten elävää Jumalaa palvellaan. Eli sen jumalanpalveluselämän pitää olla esikuvana kaikille kansoille, jotka sitten kääntyvät myöskin Herran puoleen. Tässä saarnajaksossa on oikeastaan 3 tällaista teemojen rykelmää. Nämä 3 teemaa. Ensimmäinen on tässä 3. luvun alussa, kuulkaa mitä Herra on sanonut. Tai 4. luvun 1. jae, kuulkaa tätä, te uhkeat Baasanin lehmät Samarian vuorella. Te sorratte vähävaraisia ja riistätte köyhiä. Ja niin edelleen. Tai 5. luvun 1. jae, kuule Israelin kansa, minä laulan sinusta kuolin virren. Ja niin edelleen. Eli tässä tulee näiden saarnajaksojen tällainen rykelmä. Se ei oikeastaan kuvaa 3 puhetta, vaan
vaan kolmea tällaista teemaa ja rypästä, jossa on sitten, kun tarkkaan katsotte, niin kussakin oma tällainen aika lyhytkin sanoma. Ja näitä teemoja on esimerkiksi uhrimenot, vääryyden valta, Herran päivän tuleminen sekä juuri tämä vääristynyt jumalanpalveluselämä, josta tämä viidennen luvun jakeet 21, jonka jo luin, kuvaa. Aina sitten tänne 21-27 jakeet viidennestä luvusta. Voin siitä lukea tämän verran vielä jatkoa. Toitteko te minulle teuraita ja ruokauhreja autiomaassa niiden 40 vuoden aikana, te israelilaiset? Entä kannoitteko silloin kuningastanne sikkutia ja tähtijumalaanne kiljon kuvia, jotka nyt olette itsellenne tehneet? Minä vien teidät vankeina tuolle puolen Damaskoksen, sanoo Herra. Hänen nimensä on Jumala Sebaot. Sitten tulee kolmantena näitä profetaalisia näkyjä. Heinäsirkat, uhkaava tuli, korikypsiä hedelmiä, ja Herra seisoo alttarin edessä ja julistaa tuomion. Tästä voisi 7. luvun alusta lukea muutaman jakeen. Oikeastaan 7. luvussa on näitä pieniä näkyjä useampia. Ehkä on hyvä, että otetaan tästä 9. luvusta muutama jae. Joka sitten on juuri tämä profeettakirjan tällainen näistä muista näystä poikkeava, valoisa, messiaanista aikaa kuvaava näky. Sinä päivänä minä rakennan jälleen Daavidin sortuneen majan. Minä muuraan umpeen sen halkeamat, korjaan sen luhistumat ja saatan sen entiseen loistoonsa. Ja niin Israel saa hallittavakseen Edomin jäännöksen ja kaikki ne kansat, jotka on julistettu minun omakseni, sanoo Herra, hän on tämän tekevä. Eli vaikka Aamoksen kirjassa on varsin voimakasta parannuksen julistusta ja suorastaan tuomion julistusta, niin profeettakirja päättyy kuitenkin tavattoman valoisaan näkyyn, josta kohta vähän vielä laajemmin. Niin, Aamoksen kirjan keskeinen sanoma on siis siinä, että Jumala asettaa kansat samalle tasolle, niin Israelin kuin Juudankin kuin ympäröivätkin kansat. Ja hän vaatii kaikilta samaa moraalia, niin kuin tässä edellä on ollut jo puhetta. Samoin kuin kaikki muut kansat, jotka nousevat Jumalaa vastaan, myöskään Israel ja Juuda eivät pääse pakoon tuomiota epäjumalan palvonnasta ja epäoikeudenmukaisista tavoista. Ja Jumalan kanssa solmittu liittokaan ei siis vapauta israelilaisia Jumalan tahdon tekemisestä, jos he rikkovat Jumalan tahtoa vastaan, heitä kohtaa sama tuomio kuin muitakin. Ja nyt kun ajattelemme tätä Israelin innostusta, jota on monenlaista meilläkin Suomessa, kaikki kunnia sille, niin saattaa olla, että joskus me asetumme sillä tavalla Israelin puolelle, että me emme näe heitä niin kuin Aamos näki, että Jumalan oikeudenmukaisuus koskee kaikkia kansoja. Ei Israel ole sen takia etuoikeutettu, että se on Jumalan kansa, vaan niin kuin edellä totesin, kansan tulisi olla toimissaan Jumalan tahdon suunnan näyttäjä. Mutta tietysti me ymmärrämme, että elämän arki on ankaraa tänä päivänäkin Lähi-idässä ja mitä se käytännössä sitten olisi, kun tuntuu, että koston kierre vain jatkuu.
ja vahvemmat sortavat heikompia. Niin, profeetta Aamos näkee Jumalan siis koko luomakunnan Herrana, niin kuin 5. luvun jakeesta 8 voi vielä poimia. Hän on luonut seulaset ja Orionin, hän muuttaa pimeyden aamuksi ja päivän yöksi. Hän kutsuu vedet merestä ja kostuttaa niillä maan. Hänen nimensä on Herra. Siis Aamos näkee tällaisen kosmisen näyn, jossa Jumala hallitsee kaikkea olevaista. Ei vain ihmisten arkea tai vaellusta täällä maan päällä, vaan koko tätä luotua kosmosta. Tai 9. luvun jakeesta 5 ja 6. Hän on Herra Jumala Sebaot, hän koskettaa maata ja se vavahtelee ja kaikki sen asukkaat valittavat. Se nousee kaikkineen kuin Niilin vesi ja laskee kuin Egyptin virta. Hän on rakentanut asumuksensa taivaisiin, perustanut holvi salinsa maan ylle. Hän kutsuu vedet merestä ja kostuttaa niillä maan. Hänen nimensä on Herra. Ja näin siis profeetta Aamos julistuksessaan kuvaa myöskin ei vain Juudalle ja Israelille, millainen Jumala on, vaan myöskin kaikille ympäröiville kansoille. Ja minusta hyvin sellainen tärkeä ja sanoisiko mielenkiintoinenkin asia tässä Aamoksen profeettakirjassa on se, että siinä ilmenee oikeastaan kolme tällaista aikaulottuvuutta. Ensimmäinen on juuri tämä historiallinen aika, jossa hän itse eli oman aikakautensa ihmisenä, Jumalan kutsumana, julistajana, profeettana. Hän siis julisti omana aikanaan, että kansan tulee etsiä Herraa ja Jumalan tahdon mukaista hyvää elämää sekä vihata kaikkea pahaa. Ja tämän julistuksen tähtäyspiste oli siis sen hetkinen elämäntilanne Israelissa. Ja voidaan sanoa, että profetaalinen julistus on tänäkin päivänä sitä, että se julistus jotenkin paljastaa sen elämäntilanteen, jossa me nyt olemme. Miltä se näyttää Jumalan tahdon valossa. Ja meitä kehotetaan parannukseen, ei vain jotenkin mielialoissa ja jossakin fääreissä, vaan ihan elämän arjen toiminnoissa ja asenteissa ja ihmissuhteissa ja teoissa. Esimerkiksi 5. luvun jakeet 4 ja 5, jos vielä katsotaan. Näin sanoo Herra Israelin kansalle, etsikää minua, niin te saatte elää. Älkää etsikö apua Beettelistä, älkää kulkeko Kilgaliin, älkää tehkö toivio retkiä Beersebaan. Pois maastaan kulkee kaikkineen Gilgal, ja turhuuden huoneeksi tulee Jumalan huone Beettel. Etsikää Herraa, niin te saatte elää. Muuten hän tulena hyökkää Joosefin heimon keskelle ja tuhoaa sen. Ja Beettel palaa kenenkään sammuttamatta. Beettelihän oli tämän pohjoisen valtion tällainen uskonnollinen keskus, niin kuin Jerusalem oli siellä etelässä. Ja hän vedoten niihin epäkohtiin uskonnollisessa elämässä, tällainen muodollisuus ja arkielämässä sitten juuri tällainen vaurauden epätasainen jakaminen, ihmisten sortaminen. Tästä kaikesta hän julistaa parannusta ja kääntymistä Herran puoleen tässä ja nyt, jossa he elivät. Ja tämä on se ensimmäinen aikaulottuvuus. Ja niin kuin sanottu, että kun luette profeetta Aamosta, niin siellä on tavattoman niin kuin konkreettisia kohtia, jossa voidaan peilata myöskin tätä meidän omaa aikaamme.
Joskus sanotaan, että luetaan Raamattua ja sanomalehtiä rinnan, ja usein ajatellaan, että profetia on tällaista tulevaisuuden ennustamista ja näkyjä. Se on sitäkin, niin kuin kohta huomaamme, mutta se on myöskin tätä, sanon vielä uudelleen, Jumalan tahdon tiettäväksi tekemistä tässä ja nyt, ja kutsua parannukseen itse kunkin kohdalla, silloin kun siihen on tarvetta ja kääntymistä Jumalan puoleen. Ja tietysti vetoamista niihin lupauksiin, jotka meille on annettu siitä, että Jumala on armahtavainen kaikkia kohtaan, jotka vilpittömästi kääntyvät hänen puoleensa apua etsimään. No sitten toinen aikaulottuvuus on, joka on Raamatussakin aika, voisi sanoa, harvinainen, nimittäin Aamos saarnasi noin pari vuotta ennen suurta maanjäristystä ja viittasi tulevaan luonnon mullistukseen tässä profetiassaan. 8. luvun jakeet 8 ja 9. Eikö maa tämän takia järise? Eivätkö kaikki sen asukkaat valita? Eikö se kaikkineen nouse niin kuin Niilin vesi, kohoa ja laske kuin Egyptin virta? Sinä päivänä, sanoo Herra Jumala, minä annan auringon laskea puolen päivän aikaan ja pimeyden maan keskellä kirkasta päivää. Ja pimennän maan keskellä kirkasta päivää. Ja esimerkiksi profeetta Sakaria parisen sataa vuotta myöhemmin muistaa myöskin tämän tapahtuman, kun hän kirjoittaa näin. Että pakenette vuorten välissä olevaa laaksoa pitkin ja se ulottuu Asaliin asti. Te pakenette niin kuin paettiin maanjäristystä Juudan kuninkaan Ussian aikana. Sitten Herra teidän Jumalanne tulee Jerusalemin ja kaikki pyhät ovat hänen mukanaan. Eli voisi sanoa, että muutamia vuosikymmeniä aikaisemmin profeetta Aamos näki tämän katastrofin tulevan. Ja hän ymmärsi, että maanjäristys ja kaikki tämä on Jumalan antamaa tuomiota kansalle. Ja niin kuin sanottu, Sakaria parisataa vuotta myöhemmin omaa elämäntilannettaan kuvaa vedoten tähän, että niin kuin silloinkin ihmiset pakenivat Ussian aikaan, niin nytkin on tapahtuva, kun Herra toimii ja toteuttaa tahtoa. Eli tällainen lähiprofetia lähestulkoon hänen omana aikanaan toteutui, mitä hän oli ennustanut. Ja sitten se kolmas profetian ulottuvuus on tietysti sitten se kaikkein huikein, mitä sinä päivänä tapahtuu, kun Jumala uudistaa luomistyönsä ja eheyttää suhteensa kansansa Israeliin. Ja tästähän 9. luku sitten lopulta puhuu hyvin kauniisti. Edellä luin jo pari jaetta, mutta luetaan tästä eteenpäin. Profeettakirjassa jää siis tällainen väkevä toivo viimeisenä näkynä. Katso, tulee aika, sanoo Herra, jolloin kyntäjä kulkee leikkaajan kannoilla ja rypäleiden polkija kylväjän kintereillä. Silloin vuoret pursuvat nuorta viiniä ja kukkulat lainehtivat rehevyyttään. Minä käännän kansani Israelin kohtalon, he rakentavat jälleen hävitetyt kaupunkinsa ja asettuvat niihin asumaan. He istuttavat viinitarhoja ja nauttivat niiden viinin, he istuttavat puutarhoja ja nauttivat niiden hedelmän. Minä istutan heidät maahansa, eikä heitä enää revitä irti maasta, jonka minä olen heille antanut, sanoo Herra, sinun Jumalasi. No tämä Herran päivä taikka sinä päivänä, sehän ei ole vielä toteutunut, eikä ole vielä käsillä. Tämä on hyvin merkittäviä juuri nämä tällaiset sanonnat sinä päivänä.
Jumala tekee sitä ja sitä. Tai puhutaan tästä Herran päivästä, joka on osittain siis sama asia, jota saadaan odottaa ja kaivata. Uudessa testamentissa liitytään ainakin kahdessa tärkeässä kohdassa tähän Aamoksen profeettakirjaan. Stefanus, joka pitää laajan puheen ennen kuin hänet sitten surmataan, niin suuren neuvoston edessä Jerusalemissa, niin hän apostolien tekojen 7. luvussa julistaa näin. Jakeesta 42 alkaen. Apostolien teot 7:42-43. Mutta Jumala käänsi heille selkänsä ja hylkäsi heidät, antoi heidän palvoa taivaan tähtiä. Näinhän sanotaan profeettojen kirjassa. Toitteko te minulle teuraita ja muita uhreja autiomaassa? Niiden 40 vuoden aikana toitteko Israelin sukukunta? Moolokin telttaa ja Raifan Jumalan tähteä te kannoitte. Kuvia, jotka itse olitte kumartarviksenne tehneet. Niinpä minä siirrän teidät pois Babylonin tuolle puolen. Eli tässä Stefanus muistelee Aamoksen profeetallista julistusta Israelin uskonnollisia johtajia kohtaan, kun hän puhuu suurelle neuvostolle Jerusalemissa. Ja toinen kohta on sitten apostolien tekojen 15. luvusta, jossa ollaan siis tässä niin sanotussa apostolien kokouksessa, jossa Jaakob, niin kuin häntä kutsuttiin, Jaakob vanhurskaaksi, Jeesuksen veli, hän julistaa näin, taikka hän sovittelee tässä tätä kokousta toteamalla: tämä käy yksin sen kanssa, mitä profeetat ovat kirjoituksissa sanoneet. Sen jälkeen minä palaan ja rakennan jälleen Daavidin sortuneen majan. Raunioista minä sen taas rakennan, minä pystytän sen uudelleen, jotta kaikki muutkin ihmiset etsisivät Herraa. Ja kaikki kansat, jotka olen omikseni ottanut, näin sanoo Herra, joka on antanut tästä tiedon jo ammoin. Eli kun Paavalin lähetystyö alkoi kantaa hedelmää ja Pyhä Henki teki työtään, niin apostolit ymmärsivät, että nyt on koittamassa se uusi aika, jolloin Jumala uudistaa kansaansa. Ja tässähän viittaa profeetta Aamoksen julistukseen, niin kuin profeettojen julistukseen tietysti laajemminkin. Jotta kaikki muutkin ihmiset etsisivät Herraa ja kaikki kansat, jotka olen omikseni ottanut. Eli tässäkin jo Jaakob toteaa, että jo ammoin tämä on tehty Israelillekin tiettäväksi, että kaikki kansat ovat Jumalan luomia ja myöskin lunastamia ja kaikille kuuluu tämä pelastuksen lahja. Tässähän on vielä jos katsoo tähän liittyen Aamoksen kirjasta tällainen aika kohtikäypä sana tähän liittyen 9. luvun jakeessa 7. Oletteko te israelilaiset minulle sen kummempia kuin nuubialaiset, kuuluu Herran sana. Eli tässäkin todetaan, että nuubialaiset, jotka oli siis Pohjois-Afrikassa asuvaa kansaa, niin se oli myöskin Jumalan luomia ihmisiä, niin kuin Israelin ja Juudankin väki, ja sillä tavalla Jumalan silmissä niin kuin rakkaita Jumalan luomia ihmisiä. Ja tämä on tietysti valtavaa sanomaa niin kuin Raamatussa, kun ajatellaan tosiaan sen ajan uskonnollisuutta yleensä, niin kuin edellä puhuin, että kaikilla kansoilla oli erikoisia jumalia. Ja tietysti Jerobeamin aikanakin, niin kuin edellä totesin, Israelin kansakin ryhtyi palvomaan ympäröivien kansojen jumalia.
ja tuli kaikki aseratarhat ja kaikki sinne ja Isebelit ja muut. Eli oli jatkuvasti niin kuin jännitettä sen kanssa, että miten Israel säilyisi Jumalan tahdon tiellä, eikä lähtisi muiden jumalien palvontaan. Se on meidän ehkä vaikeasta ymmärtää, kuinka todellinen houkutus, ja onhan meilläkin tietysti omat jumalamme, jos halutaan näin sanoa tänä päivänä, mitä ne sitten onkaan, jotka houkuttaa meitä itsekeskeiseen elämään ja vähempiosasten ihmisten ja muiden erilaisten vieruksumiseen. Aamoksen kirjaa, jos ajatellaan Uuden testamentin kirjoja, niin tullaan tietysti hyvin lähelle Jaakobin kirjettä, jota perimätiedon mukaan pidetään juuri Jaakob vanhurskaan kirjoittamana. Ja sehän on siinä mielessä tämä Jaakobin kirje, niin kuin tiedätte, niin Lutherkin vierasti sitä, koska siinä voimakkaasti, niin kuin aamuksellakin, nähdään, että usko ja siihen liittyvät hyvät teot kuuluu yhteen. Luen tästä Jaakobin kirjan toisesta luvusta nyt katkelman, jota voimme peilata tähän aamuksen julistukseen. Veljet, ja nykyään sanotaan jo sisaretkin, mitä hyötyä siitä on, jos joku sanoo uskovansa, mutta häneltä puuttuvat teot? Ei kai usko silloin voi pelastaa häntä. Jos veljenne tai sisarenne ovat vailla vaatteita ja jokapäiväistä ravintoa, niin turha teidän on sanoa, menkää rauhassa, pitäkää itsenne lämpimänä ja syökää hyvin. Jos ette anna heille, mitä he eläkseen tarvitsevat. Näin on uskonkin laita. Yksinään, ilman tekoja, se on kuollut. Eikö meidän isämme Abraham osoittautunut vanhurskaaksi tekojensa perusteella, kun hän vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Huomaat, että usko vaikutti yhdessä hänen tekojensa kanssa. Teoissa usko tuli todeksi. Ja niin täyttyi Raamatun sana. Abraham uskoi Jumalan lupaukseen, ja Jumala katsoi hänet vanhurskaaksi. Ja hän sai nimen Jumalan ystävä. Näin siis Jaakob kirjoittaa. Ja tässä on tietysti herkästi, niin kuin me tiedämme, niin voi tulla äkkiä sellainen painopiste, että jotenkin teot ja vanhurskauttava usko, jota Luther korosti voimakkaasti, ilman mitään laintekoja, niin kuin Paavalikin. Että ne jotenkin asettuu vastakohdikseen, mutta kyllähän tässä Jaakobkin ymmärtää totta kai sen, että uskoo Jumalan lahjaa ja perustuu Jumalan lupauksiin, mutta hän katsoo sitä ikään kuin toisesta näkökulmasta, tekojen kautta. Ihan niin kuin Johanneksen kirjeessäkin on kuvausta siitä, että jos me emme lähimmäistä huomaa ja auta, niin miten me voimme Jumalaa palvella, jota me emme ole koskaan nähneetkään, noin omin sanoin muistellen. Siinä on vähän sama painotus. Eli kyllä aito usko Jumalaan tavalla tai toisella saa aikaan meissä myöskin niin sanottuja hyviä tekoja. Mutta ei kuitenkaan niin päin, että hyviä tekoja tekemällä me sitten ansaitsisimme pelastuksen, niin kuin esimerkiksi juutalaisuudessa tai islamissa on vahva näkemys ihmisen vilpittömästä halusta elää Jumalan tahdon mukaan, niin kuin islamkin nimenäkin jo tarkoittaa Jumalalle alistuvaa ihmistä. Me taas rukoilemme Isä meidän, joka olet taivaassa. Suhde Jumalaan on hyvin toisenlainen, ja silti mekin tahdomme kunnioittaa häntä ja alistua hänen tahdolleen, mutta ei sillä tavalla, että me sillä ansaitsisimme sitten pelastuksen. Ja Abrahamin usko, joka tässä Jaakobin kirjeessäkin on keskeistä, niin juuri perustui tietysti näihin Jumalan lupauksiin, jotka sitten ylläpitävät. Ja Pyhän Hengen kautta tietysti elämän uudistuminen, usein ehkä hyvät työtkin on sellaiset, että me itse välttämättä niitä huomata. Mutta toiset ihmiset huomaavat
Ja ihan sen verran voisin sanoa vaikkapa teille haasteena ja harjoituksellakin tuossa lauantai-iltana erässä tällaisessa yhteisessä hetkessä työskentelimme sen kanssa, että näin kun tulee ikää, niin on siinä ainakin se hyvä puoli, niin kuin eräs ystävä sanoi, että on mitä muistella elämässä. Ja jos vaikka muistelisit niitä ihmisiä, jotka Jumala on sinun elämääsi lähettänyt elämän matkan varrella, niin jossakin elämän käännekohdissa se on jotenkin vaikuttavaa, miten Jumala kätkeytyy niin kuin ihmisen hahmoon. Tietysti Kristuskin tuli tänne ihmiseksi, eikä kristinusko ja Raamatun sanomalla jotakin tällaisten ajatusten tai filosofioiden maailmaa, vaan se on hyvin konkreettista lähimmäisyyttä ja yhdessä elämistä ja sovinnon etsimistä, niin työlästä ja vaikeaa kuin se onkin. Mutta olla kiitollinen niistä ihmisistä, jotka Jumala on lähettänyt, ja näin myöhemmin näkee siinä elämän johdatuksen. Usein niissä hetkissä ei sitä välttämättä huomaa tai oikein noteeraa. Minäkin muistan nuorena poikana, kun tuli väkevään uskoon omasta mielestään, niin ei esimerkiksi omille vanhemmilleen tai isovanhemmille oikein mitään osannut sillä lailla, niin kuin antaa arvoa hengellisesti. Mutta mitä vanhemmaksi tulee, niin sen enemmän mä näen kaikessa tässä Jumalan hyvää työtä. Ja hyvin erilaisia ihmisiä juuri semmoisiin elämäntilanteisiin Jumala on lähettänyt, jossa on tapahtunut jotain hyvää käännettä elämässä. Tällainen harjoitus voi olla hyvin hyödyllinen ja herättää syvää kiitollisuutta siitä, miten arkista hengellinen elämä parhaimmillaan on ja samalla miten yliluonnollista ja Pyhän Hengen täyttämää se voi olla. Ja ne liittyvät sillä tavalla yhteen, että tekoja ja uskon luottamusta ei tietysti pidä keinotekoisesti erottaa toisistaan, vaan nähdä ne yhteisenä asiana, jossa tietysti painopiste on siinä, mitä Jumala meissä ja meidän kauttamme tekee. Näissä mietteissä me olemme nyt olleet sitten Aamoksen profeettakirjan ääressä ja vähän peilanneet sitä Uuden testamentinkin kirjallisuuteen. Ja tällä tavalla huomaamme, että tällainen pitkä jatkumo elää Raamatun lehdillä, vaikka vuosisatoja on monien kirjoitusten välillä aikaa kulunut, niin se kristillinen alun perin juutalainen perimätieto ja perinne Jumalan todellisuudesta vähitellen kypsyy sitten Kristuksen myötä ja ylösnousemuksen myötä kristilliseksi uskoksi ja toivoksi, joka tietysti jo Aamoksen kirjassa elää. Sama toivo, mitä ilmestyskirja julistaa uudesta taivaasta ja uudesta maasta, jonka Jumala sinä päivänä tulee toteuttamaan. Ja sitä päivää odotellessa on aina hyvä rukoilla yhdessä, ja niin me nytkin tässä, Herra, kiitämme sinua Raamatun sanasta ja niistä Raamatun monista hyvistä lupauksista, joiden varassa mekin saamme sinun kasvojesi valoon tulla luottavaisin mielin ja pyytää, että sinä Pyhän Henkesi kautta meitäkin lohduttaisit, mutta myöskin rohkaisisit elämään sinun tahtosi mukaan sovinnon rakentajina ja lähimmäisinä niissä elämäntilanteissa, mitä arkipäivässä kohtaamme, usein ehkä pienissäkin hetkissä. Mutta kiitos, että me näin rukouksen hengessä saamme valmistautua elämään tässä kaupungissa reilusti kristittyinä ja luottaa sinun hyvää johdatukseesi. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan Isän rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Jää nyt Jumalan rauhaan. Aamen.